Ei tätä kyllä turhaa kehuta. No tuli se mullekin vähän yllätyksenä, että miten paljon jengi sitä tykkää. Saat luonnonlahjakkuus, mitä tulee kaljahommiin. No ainakin mulla on reilusti kokemusta tuosta maistelun puolesta. Joskus rakkaasta harrastuksesta voi saada ihan oikea ammatin. Kun vaan olisi vähän enemmän ammattitaitoa. Tilauksia satelee ja panimon kapasiteetti on täys vitsi. No kyllä tuolla varmaan jotain kannattaa tehdä. Ai helvetti, romautas katto niskaan, niin pääsis helpommalla. Kai sä nyt kuitenkin meinaat hoitaa ne tähän mennessä tulleet tilaukset. Totta kai, sovittu, mikä sovittu. Hyvä. No mutta, mä en pidättele sua tän enempää. No, mä vilkasen ensin, että mikä tota sun auto oikein vaivaa. No ei sillä mikään kiire. No kyllä ne bisset odottaa. Pitää sun nyt saada auto alle, että pääset töihin.